hirvi. Se olisi evästyshetki hampaattomalla läskillä ja olisi Rainbowin Hawaii-pissa. Siihen päälle pistin vähän lisäksi sipulia ja jalapeinoja. Sitten otetaanpa sieltä. Vähän palasta käteen ja maitellaan. Ja Hawaiissahan on kinkkua ja änänästä ja eurajuustoa. Se on oikein herkullista. No, näistä valmispissoista, niin melkeinpä parasta, eikä olisi kaulista. Tosi 1,5 euroa tämmönen pissa maksaa. Hyvä. Ja hyvin kyllä jalapeno ja sipuli lisänä niin toimii pizzassa. Äkkiä kuule pizza ostoksille vaan. Niin hyvä. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan juissi Xoxo vesimeloni. Tekipä se hyvää. Ja olipas muuten pahaa mehua. No, oikein hyvää perjantaita kaikille. Se on morjes.